Moi kaikki! Tänään... Mä otan tuon auton pois. Mutta tänään me unboxataan tämmönen laatikko. Älä valita tuossa merkistä. Se ei oo sieltä merkistä. Mutta siellä on yksi hevonen. Ja me unboxataan tässä videossa. Ja tästä videosta tulee tosi lyhyt, koska hevosia on yksi. Ei kun kaksi. Koska toinen on mun serkulle Vanessalle. Eli 2 hevosta. Joo. Ja toinen ei oo mun. Toinen on mun serkun Vanessaan. Vanessa sanoo moi. Moi. Niin, moi. Mutta aletaanpas unboxaamaan ekaa hevosta. Ottakaa. Eli joo. Tää on konelaatikko. Aika iso. Vaikka siellä on vaan 2 hevosta. Mutta joo, kiva. Täältä tämä. Vaikea saada yhdellä kädellä. Kansi auki. Ottakaa. No niin, mitä täältä paljastuu? Vähän sieltä näkyy. Mutta otetaan tää kansi pois. Mitä? Okei, en tiedä. What? Mutta en tiedä. Otetaan eka tää Vanessan hevonen täältä. Tämmönen. Vanessa valikoitan, eikö niin? Joo. Joo. Sori Vanessa hevonen. Nuha. Mutta tämän näköinen. Knapstrup. Sanoitko sä tän nimen? Eikö tää ollut Kalle? Ei. Mikä se on? Triton? Tän nimi on Triton. Se väli vaihtelee, onko se Triton vai Kalle. Täällä on myös hevosen kengät. Ja sit vielä se mun hevonen. Eli tän näköinen. Tää taitaa olla, jos katsotte Sleistalli Ramboa, niin tää on Sleistalli Rambosta Windy. Jos katsotte sitä. Ja hän on aivan ihana. Tämmönen. Ai mitä? Ei mitään. Mutta tämän näköinen. Pikku Windy. Tai tämmönen. Ota, jos mä otan täältä vaikka Annin. Anni. Niin, se on niinku Anniin verrattuna. Jos tiedätte mikä kokoinen Anni on, tai jos teillä on Anni, niin sitten jos teillä on Windyä, niin sitten se on niinku tuon kokoinen Anniin verrattuna. Anni lähtee. Mutta tämmönen. Ottakaa. Tää kamera on aina välillä niin ärsyttävä. Ottakaa tarkemmin. Semmonen ihana pikku lellikin naama. Kenellä on lellikin naama? Sulla? Niin. Anna se tonne. Tässä. Tämmönen. Söpönaama. Kenellä on söpönaama? Sitten näytän vielä vähän Vanessan hevosta. Niin, söpönaama. Se on vähän tommonen, Sillä on niin pyörät silmät, vähän semmonen, Mitä? Mitä tää tapahtuu? Okei. Mutta tää on siis ori. Ja toi tuolla on tamma. Miksi tää ei tää ei zoomaa niinku. Kuinka huono kamera on olemassa, et siis zoomaa. Mä yritän zoomata nyt. Ei, tää ei anna zoomata. Mä en tiedä miksi. Mut mä ihmettelen tuota kantta vieläkin. Miksi on tuon näköinen? Niinku, what in the world? Ja pannaan toi tonne. Mut hei! Kiitti kun katsoit, toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanava jos tykkäät videosta. Ja kommentoi alas, että... Hei! No, sori. Kommentoi alas, että kumpi on sun lemppari. Tai sun mielestä parempi. Mun mielestä toi. Ja vuodessa mä yhdessä varmaan toi. Mutta kiitos kun katsoit, toivottavasti tykkäsit ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!